seuraavaksi otamme ihmettelyn talouspolitiikan erilaiset näkemykset. Olette saattaneet nähdä TV:stä, kuinka taloustieteilijät ovat erimielisiä siitä, kuinka valtion taloutta tulisi hoitaa oikein. Olen ottanut oppia television ajankohtaisohjelmista ja tuonut studioon kaksi vastakkaista näkökantaa kiistelemään keskenään. Hallituksen valtiontalouden säästölinjaa puolustaa äskeisessä keskistä tuttu Varma Selleri. Hänen seurakseen on studion tullut Tarmo Äkänen, jonka työpaikka on vasemmistolainen sijoitusliike Manilehti.